Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Meikäläinen pitää todella paljon Robin Hood-leffoista, mutta niitä on tullut nähtyä todella monta ja usein ne eivät tuo mitään uutta tuttuun tarinaan, paitsi nyt. Eli nyt arvostelussa The Death of Robin Hood. Kiinnostuin tästä elokuvasta heti kun kuulin siitä. Vanhempi Robin Hood, jota näyttelee yksi suosikeistani Hugh Jackman, ja joka on hieman rajumpi leffa ja kertoo tarinan oikeasta Robin Hoodista, eikä siitä tarinoiden iloisesta veikosta. Elokuvan on ohjannut vieläpä mahtavan Nicolas Cagen tähdittämän Pig-elokuvan ohjaaja Michael Sarnoski, joten kiinnosti vielä entisestään. Mutta millainen leffa tämä oli? Miten näyttelijät suoriutui? Entä ohjaaja? Tai miten tarina toimi? Tai mikä on meikäläisen suosikki Robin Hood-leffa? Niin näihin haetaan vastauksia arvostelusta. Totta kai täytyy ensin mainita, että hei, jos tykkäät tästä, pistä peukkua. Jos katsot YouTuben puolelta, pistä kanava tilaukseen, muistutukset kellosta päälle, näet aina koska tulee uutta sisältöä. Kanavan tilaaminen on sinulle ilmaista, mutta auttaa meikäläistä tätä kanavaa todella paljon. Iso kiitos kaikille kanavan tilaajille. Jos haluat lisää auttaa kanavaa, niin Leffahullu YouTube-kanavan jäseneksi voi liittyä. Jäsenet muun muassa näkee videoita ennakkoon, saavat nimensä johonkin päin videoon sekä sitten aina jakson kuvauksiin. Voit näyttää, että olet kanavan jäsen, kanavan tukija ja oikein iso kiitos kaikille kanavan jäsenille. Nyt arvosteluun. Death of Robin Hood. Tämä on hyvin erilainen Robin Hood-tarina, mitä on totuttu näkemään. Robin oli kavereinen murhamies ja varas, eikä mikään iloinen sankari sukkahousuissa, joka varasti rikkailta ja antoi köyhille. Se kaikki oli vain stepitelmää ja satuja. Robin on nyt vanha mies ja erakoinutunut ja häntä jahtaa hänen uhriensa lapset ja lapsenlapset, vaimot, veljet tai siskot, joku jolla on kaunaa Robinia kohtaan. Kun Pikku Johnin vaimo ja tytär kaapataan, pyytää hän Robinin apua, koska kaikki muut heidän joukoistaan on kuollut. Mutta kun hommat ei mene täysin niin kuin pitäisi ja Robin haavoittuu, vie Pikku John hänet syrjäiselle luostarille, jossa Robin pitää löytää itsensä uudelleen ja päästä eroon vihastaan ja murhanhimostaan ja oppia elämään rauhassa luostarissa auttaen muita. Hän tutustuu uusiin ihmisiin, kuten luostarin pyörittävää sisar Brigidiin, nuoreen Margarethiin tai spitaaliseen mieheen. Ja Robinin pitää löytää pelastus ja anteeksianto. Enempää en lähde tarinasta hirveästi spoilaamaan, muuta kuin että Death of Robin Hood nimikin viittaa tämän olevan se viimeinen Robin Hood-tarina. Elokuva onkin kertomus katumuksesta ja pelastuksesta ja miten vuosikausia kestänyt väkivallan kierre saataisiin loppumaan. Ison rooliin nousee myös empatia, kun murhanhimoinen Robin sitten yrittää löytää itsensä uudelleen ja oppia välittämään muista ihmisistä. Tämä leffa muistuttaa paljon Michael Sarnoskin elokuvaa Pig. Siinä oli semmoista samanlaista kuvastoa, sellaista rauhallista melankoliaa ja kauneutta. Tämä muistutti myös paikoitellen Robert Eggersin The Northman-leffaa, sekä sitten tätä vanhaa Sean Conneryn tähdittämää Robin ja Marian leffaa. Eikä pelkästään se, että molemmissa tarinoissa me nähdään vanha ikääntynyt Robin Hood, vaan itse asiassa molemmat perustuu samaan ballaadiin Robin Hood's Death, joka on peräisin 1600-luvulta, jonka sanotaan olevan yksi varhaisempia Robin Hood-tarinoita. Ohjaaja Michael Sarnoski pistää
kaikki tarut murskaksi ja näyttää, että Robin Hoodista saadaan sellainen uskottava aikuiseen makuun suunnattu elokuva. Ja Hugh Jackmanin Robin on vailla katumusta ja pystyy jopa tappamaan lapsia, ja hän kertookin usein leffan aikana, ettei hänestä kerrotut hyväntekijätarinat kannata. Niihin ei kannata uskoa, ne ei pidä paikkaansa. Ja tämä on ehdottomasti oikein loistava idea elokuvalle. Se jotenkin toimii todella hyvin, että tässä heitetään ne myytit ja tarut romukoppaan ja nyt on se niin sanotusti oikea tarina Robin Hoodista. Tämä elokuva on kuvattu todella nätisti. Sen lavasteet on todella hyvät, puvustus erittäin hienoa ja elokuvan maisemat on todella kauniita. Niin vuorimaisemat kuin sitten tällaisella saarella sijaitseva tämä luostari, jossa vietetään paljon aikaa ja sitä ympäröivä metsä on todella nättiä maisemaa. Myös maskeeraustiimi ansaitsee maininnan, sillä he ovat saaneet Hugh Jackmanin näyttämään vielä vanhemmalta ja kärsineeltä. Ja kaikki ne haavat ja arvet ja muut, mitä Robinilla tai muilla hahmoilla nähdään, on todella hyvin tehty. Leffassa on jonkin verran taisteluita. Ne on todella brutaaleja ja verisiä ja hienosti tehty praktikaalisti. Tämä elokuva ei kuitenkaan ole mikään jätti blockbuster-leffa, ne taistelut ei ole se pääjuttu, vaan tämä on tämmöistä rauhallisempaa draamaa. Ja elokuva on selvästi pienemmän budjetin leffa, eikä mikään jätti blockbuster. Tämän elokuvan on tuottanut pienet studiot Lyrical Media ja RPC, levittäjänä toimii A24, eli tämä ei ole suoranaisesti A24-tuotantoa. Suomessa levittäjä on Cinemanse, mainitaan se nyt myös. Mutta tämä on hyvin semmoinen A24-tyylinen leffa, vaikka he toimii vain levittäjänä. Ja koodilla LEFFAHULLU 15 saat nyt 15% alennusta Bad Record Storesta. Eli Bad Record Store on tämmöinen verkkokauppa, josta voi käydä ostamassa itselleen fyysistä mediaa. Eli tykkäät sitten elokuvista ja sarjoista tai vaikka CD-levyistä, vinyyleistä tai C-kaseteista, niin Bad Record Store on sinulle juuri oiva paikka, josta voit ostaa nämä fyysisenä hyllyyn itsellesi. Sivustolta löytyy esimerkiksi kaikille leffadikkareille mielenkiintoisia julkaisuja. Sieltä löytyy leffoja esimerkiksi, mitä ei enää välttämättä muualta löydä, koska ne painokset on aikaa sitten myyty loppuun. Sieltä löytyy mukavasti pohjoismaalaisia julkaisuja tai Suomi-julkaisuja, eli sellaisia, mitkä moni varmasti haluaa hyllyynsä ja tykkää keräillä. Ja sieltä löytyy oivaan hintaan kaiken näköistä mukavaa leffaa ja löytyy 4K:na, löytyy Blu-rayna, löytyy DVDnä, ihan mistä sitten formaatista itse tykkäät. Ja kuten sanottua, myös jos dikkaat esimerkiksi musiikista, vinyyleistä, CD-levyistä, C-kaseteista, niin Bad Record Storesta sellaisia löytyy. Ja kun käytät koodia LEFFAHULLU15, saat sen 15% alennusta. Ja kun vielä menet YouTuben puolelta, tuossa kuvauksissa alta näkyvän linkin kautta sinne Bad Record Storeen, niin sitten vielä meikäläinenkin hyötyy siitä jotain. Eli kannattaa ihmeessä käydä tuon linkin kautta, ja sitten kun käytät sellaisen koodin LEFFAHULLU15, niin saat sen 15% alennusta. Eli mikä sen mukavampaa pikkualennus, kun käyt ostamassa itsellesi hyllyyn omaan leffakokoelmaan lisää täytettä. Eli kipin kapin katsomaan sinne. Tässä leffassa on hiton hyvät musiikit, sopii todella hienosti ne laulut, mitä leffassa kuullaan, sellaiset trubaduurilaulut, muistuttaa irlantilaisia kansanlauluja, semmoista folkkia, tai sitten mitä Witcher-sarjassa esimerkiksi kuullaan. Musiikeista vastaa Jim Cady, joka on täysin uusi tuttavuus itselle. Hän ei ole tehnyt musiikkeja aiemmin mihinkään elokuvaan, mutta on tämmöinen irlantilainen folk-muusikko. Tämä elokuvan ehdottomasti parasta antia on sen näyttelijät ja varsinkin pääosan esittäjä Hugh Jackman. Siis Jackmanin Robin Hoodista näkee, että hän on vanha mies, jolla on pitkä elämä takana, joka on
kokenut paljon kaikkea tuskallista. Ja vaikka Robin tai luostarissa salanimellä Randolph jaksaa kertoa pisin tätä leffaa, että Robin Hood oli murhamies, hän teki kaiken näköistä pahoja asioita, niin silti Jackmanin ilmeistä ja silmistä näkee, miten hahmo kärsii, miten hän samalla yrittää löytää anteeksiannon ja haluaa saada rauhan, ja miten hän oppii välittämään muista ihmisistä. Ja Jackman tekee todella mahtavan roolisuorituksen. Tässä on myös muita hyviä näyttelijöitä, kuten Jodie Comer, joka näyttelee tätä sisar- tai priori Bridgetia. Bill Skarsgård on pikku John. Faye Delaney on pikku Margaret. Murray Bartlett on tämä spitaalinen tässä. Oikeastaan hahmolle ei muuta nimeä hirveästi anneta. Noah Jupe on Arthur ja Clive Russell on tämmöinen elder father. Ja ehdottomasti heistä parhautta on Comer ja Bartlett, jotka tekee vahvat roolit luostarin asukkaina, jolla molemmilla on iso tärkeä rooli tämän ikääntyneen Robinin läheisinä. Myös Delaney vetää hyvän roolin ja juuri hänen hahmonsa Margaret on se, jonka ansiosta Robin kasvaa ihmisenä ja hakee anteeksi antoa. Ja taas kerran tosi hyvä lapsinäyttelijä ja rooli, joten on tosi hienoa, että viime päivinä mä oon nähnyt useammankin tämmöisen leffa, missä on tosi hyviä lapsinäyttelijöitä. Ja hei, totta kai Bill Skarsgård on Bill Skarsgård, eli aina hyvä mitä tahansa hän tekee. Tällainen brutaalimpi pikku John sopii varsin hyvin rooliinsa. Tämä leffa ei ehkä ole semmoisen suuren yleisön makuun, sillä tämä ei ole mikään perinteinen blockbuster Robin Hood-rymistely, vaan tämä on enemmän semmoinen hidastempoinen taideelokuva. Mä pidin tästä leffasta tosi paljon ja mielestäni tämä nousee tämän ohjaajan parhaimmistoon ja parhaaksi elokuvaksi ja ehdottomasti yhdeksi parhaista Robin Hood-leffoista, ehkä jopa parhaaksi. Ja mä oon tosi tyytyväinen, että tämä oli just sellainen, mitä tämä traileri antoi jo ymmärtää, semmoinen tarina vanhemmasta ikääntyneestä Robin Hoodista, missä nähdään hieman myös kaameuksia ja ei ole semmoinen ihana Disney Robin Hood-tarina. Arvosanaksi mä antaisin täällä 4 tähteä, eli mä pidin tästä todella paljon. Kannattaa käydä katsomassa. Tää ei mitään jättilevitystä varmaan saa, joten kannattaa mennä äkkiä katsomaan vielä, kun se teattereissa pyörii ja saa näytöksiä. Suosikki Robin Hood-leffa taas on, no Disneyn animaatio mä oon nähnyt ehkä eniten. Tai sitten just 100 vuotta täyttäneen Mel Brooksin tää Robin Hood sankarit sukkahousuissa. Se on yksi semmonen. Costnerin Varkaiden ruhtinas on myös ihan hyvä leffa, mutta lopulta mä mietin sitä, että onko kaikki Robin Hoodit vähän semmosia, ne ei ole mitenkään huippuleffoja. Mä sanoisin, että tää nousee yllättäen tosi niin kuin korkealle ja ehkä jopa parhaaksi Robin Hood-leffaksi. Eli mä kyllä tykkäsin tästä tosi paljon. Laita kommentteja, ootko sä nähnyt tämän leffan? Jos oot, niin mitä mieltä oot siitä? Tai aiotko sä mennä tämän katsomaan, jos et ole vielä nähnyt? Miten sun mielestä näyttelijät suoriutui? Mikä on sun lempi Robin Hood-leffa? Entä mitä mieltä ohjaaja Michael Sarnoskista? Mikä on sun lempileffa häneltä? Mikä on sun lempiroolisuoritus Hugh Jackmanilta tai paras leffa? Entä Jodie Comerilta tai Bill Skarsgårdilta? Laita kommentteja. Muista ottaa Leffa Hullu somekanavat haltuun ja ei muuta kuin ensi kertaa.